No niin, CPB-valmennus jatkuu sitten juoksuloikkaharjoittelulla, jonka jälkeen mennään vielä punttisalille tekemään kevyt voimaharjoitus jaloille. Tuossa käytiin puoli tuntia poikien kanssa läpi, miksi tämmöisiä harjoituksia voisi olla hyvä tehdä ja miten niitä olisi hyvä tehdä. Ja nyt sitten tän illan harjoitus rakentuu seuraavasti. Ensin alkuverryttelyn jälkeen herrat tekee 5 kertaa 30-metrisiä ylämäkivetoja. Sitten loikkaa 3 kertaa 12 loikkaa myöskin ylämäkeen. Sen jälkeen tehdään 3 sarjaa askelkyykkyä omalla painolla, ylämäkeen sekin. Sitten siirrytään salille. Pari sarjaa perinteistä kyykkyä, takakyykkyä ja sitten pari sarjaa hakkyykkyä. Ja lopuksi vähän lonkankoukistajia. Ja tässä on ideana se, että koska tämmöiset vaakatasossa tapahtuvat harjoitteet, juoksut, loikat, ne kohdistuu yleensä enempi takareisiin, pakaraosastoon, niin tämä etenee sillä lailla, että mennään niin kuin takareisistä etureisiin ja sitten viimeiseksi on lonkat. Koska kyykyt sitten taas ottaa enempi etureisiin, jos ne tehdään tällä tekniikalla, mitä me tänään tullaan tekemään. Eli lähdetään tuonne Varalan maastoon. Joo, pitää, että tukijalka pysyy suorina just noin. Että... Tähän tehdään viestijoukkue. Jussi, mikä viivis? Yes. Viis tehty ja ihan hyvä fiilis. Kotiasiat on kunnossa ja elämä hymyilee. No ihan hyvältä näyttää. Pojilla näyttäisi olevan ihan hyvä lihastasapaino, lonkat toimii ja tollain noin nuoria miehiä, niin tuntuu, että ei ole vielä mitään ongelmia juosta. Ei ole liian kauan tehty pelkkää punttia. Thank you.
tässä on ideana se, että tässä askelkyykyssä, että kun noin nyt noin ylämäki vedot ja ylämäki loikat kohdistuu enempi tonne takareisiin ja pakaraan, niin tässä tää alkaa sitten ottaa myös etureisiin. Ja nyt kun se tehdään tällä lailla, että pidetään kädet niskan takana ja toi ryhti suorana ja sitten nostetaan toi vapaa jalka tonne eteen, niin päästään tonne lonkan syviin lihaksiin, että sitten tuo juokseminenkin helpottuu myöhemmässä vaiheessa, kun ensin tän oppii. Samalla lihastasapaino ja yleinen tasapaino paranee. Tämä on hyvä harjoitus. Edestä hakee niin. No, vähän pidempi askel opettaa. Lantio eteen. Miten sä saat se eteen? Hyvä, just noin eteen vaan. Noin. Heti joku meet sinne, niin. Mikä meininki? Hyvin menee. Ihan mukavaa touhaa. Koukista ei tuntuu. Happea vaatii taas kerran. Kasi vai kymppi? Hidastaa se sun. Tunteeko se kevenee? Siis se, mikä se kohtaa, jolloin se kevenee? Se on hinta alas. Tässä pois toiseen sarjaan. Tuntee, että mieskin ja rautaa. Ei yhtään sen tunne, että rauta on tässä voi olla. Silloin kun tehdään tuosta nopeasti. Sitten on erikseen tietenkin ne teidän omat teet. Jes, se alkaa olla näin, että päivän treenit on pulkassa. Ensin tehtiin tuommoinen yläkropan mukava pumppireeni tuossa. Sen jälkeen sitten oli juoksu- ja loikkatreeni Veikon vetämänä. Ja nyt lopuksi tehtiin vielä tämmöinen mukava pumppaava jalkatreeni tähän, hakkyykkyä ja jalkakyykkyä. Huomenna aamuna sitten taas jatketaan.